Niin, terve vaan tänne YouTubeen ihmeellisen maailman. Tää tännekin välillä päivitti, niin minä tuossa äsken ite kävinkin minä yhden kuorma viemässä ja isä lähti viemään 3. kuormaa, niin puotti tuolta katolta yhtenä päivänä lumia, niin niitä nyt tässä ollaan siirretty pois. Niin kyllä se on vaan mukava tuolla isolla traktorilla niin siirrellä, kun se on iso ja vahvempi niin ja paljon parempi käyttö, niin siirretään lumia tässä pois, kun se yleensä niin sitten kun tullaan kesää tai kevät, kun tänne lattoon valuttaa kaikki lumeet, niin hyvä siirtää tuolla isolla traktorilla. Niin. Tässä on mahtavaa työskennellä vaan Valmetilla ja nämäkin umpiot, niin nämä romun kerrasta löytyy. On hyvät umpiot. Ei tässä sen enempää muuta kuin hyvät jatkot vaan kaikille tänne YouTuben muualle.